Tervehdys, minä olen herra Monotonia ja jatketaan XCOMia. Tota noin. Meillä jäi viimeksi tää terroritehtävä kesken. Kautas, mikähän täällä mahtoi olla niinku tilanne? Oliko meillä uusi vuoro tässä? Joo, ehkä, mahdollisesti, taisi olla. Onko siviilejä läsnä? Ei näy. Heitetään tosta... Oikeastaan miksi pihistellä? Heitetään tosta tommonen raketti sinne. En kyllä tarkistanut, onko yläkerros siviilejä, mutta... Toivotaan, ettei. Okei, vähän isolla. Noni. Okei, elikkä se oli aikas täydellistä. Mä halusin vahinkoittaa niitä vähän tollai, että saadaan tän Mindfraylle mahdollisuus, että tää saa PSI-kokemusta. Edelleen mä vähän luulen, että heti kun se heittää PSI-armorin päälle ja se lähetään sinne Gollum Chamberiin, niin se vaan saa kaikki ne PSI-kyvyt itselleen, mutta... Ei voi olla täysin varma. Mut. Katsotaan, että lähteekö tässä jaksossa jo sinne niinku viimeiselle tehtävälle. Oh, excellent. Se olikin noin lopussa. Katsotaan, jos lähdetään sinne viimeiselle tehtävälle nyt. Vai ensi jaksossa selviää kohta... Telekinetic Field. Oho, plus 40 defenssiä, both allies and enemies, okei. Kestää mind control. Otetaan mind control. Siitä voi olla hyötyä siellä viimeisellä tehtävällä. Remember, we will be watching. Alloy cannon, fusion lance. Katsotaan Foundryn tehtävät. Ei täällä varmaan niinkun... Onkohan mä ikinä käyttänyt tankkia tässä XCOMissa? Se tuntuu vähän turhalta, kun nää porukat on niin hyviä tässä, että... Ei sellaisia ole tarvittu. Tuossa toi PSI-testin kyllä niinku tulossa. Mutta siis... Hetkinen, mistä me löydetään VF Soldiers ja Cairo, Loadout ja PSI Armor? Millaisilla niinku... Hetkinen, ei kun Titan Armor, noni. Ei tää lisää defenssiä plus 10 ja villiä plus 20. Onkohan täällä niinku... Okei, tässä on toinen. Tää Carlos voisi olla sopiva PSI-koulutukseen, mutta se ei anna paljon parempaa. Ja Chang. Joo, eiköhän tää niinku tää Karsa on meidän paras mahdollisuus. Tai siis niin, sehän on jo hyväksytty sinne Gollop Chamberiin. Et ei sillä niinku mitään. Mä mietin, että kenellä olisi mahdollisimman hyvä toi Will, että saataisiin mahdollisimman kovat noin PSI-ominaisuudet sille viimeiselle tehtävälle. Tarkistetaan porukka. Kuka? Carlos. Tää tyyppi ei tuu mukaan viimeiselle tehtävälle. Support. Sniper. Toi ei ainakaan tuu. Joo. Hei, vitsi, muuten eihän me voidakaan vielä lähteä. Meidän täytyy odottaa noin PSI. Ei täydy muuten. Se voi vetää sieltä koulutuksesta pois. Kyllä. Mä en voinut kyllä odottaa sen loppuun. Miksi mä odottanut? Nyt ketuttaa. Noin, katsotaan mikä siellä...
Good. Joo, eipä se olisi koulutuksesta varmaan saanut kuitenkaan tulo hyvää tulosta, joten... Joo, eli viimeinen tarkistus. Käydään Foundryssa ja katsotaan... Olihan meillä jo tullut se... Tämä. Improve Medikit. Noniin. Elikkä... Mä sanoisin, että... This is it. Ollaan aika lailla valmiita. Once our volunteer enters the chamber, there is no turning back. This is what we've been working towards this whole time. We likely will not be able to make any developments beyond this point. Joo. Eli kaikki pysähtyy tähän, jos sitten laittaa. Itse kun tekisi mieli vähän niinku kopsata toi save file jostain ja laittaa sivuun ja sitten voisi jatkaa niinku rakennella kaikki loppuun ja tehdä sillä, että jos siellä on jotain saavutuksia, mutta... Eiköhän me mennä nyt tällä, että lähetetään toi tyyppi tonne ja pelataan tää. We have encountered incrementally more powerful aliens. After the first alien craft was shot down, they began a campaign of terror. The alien forces were led by a sectoid commander. Powerful psionic creature. Upon capturing the hyperwave beacon, we detected a cloaked ship carrying a being of incredible psionic power. Having captured the device it sacrificed itself to protect, an immense alien ship has now appeared within our atmosphere. We can only assume that a being of even greater psionic power is on board this vessel. We have already pushed human evolution so far, and I fear where the next step will take us. But our enemy leaves us with no other choice. A new type of weapon is required. At long last, you have succeeded where we have failed. Vähän karun näköistä grafiikkaa. No. Assault the temple ship. Ja saavutus avattu the volunteer. Eli... Soldier has used the device ja nyt on enää temple ship assault. No ei kai sitten, mennään. Nyt vaan varmistetaan, että meillä on todellakin ihan ykköstiimi paikalla. Ja kaikilla on oikea varustus. Titan armor, plasma rifle, plasma pistol, alien grenade. Kai toi granaatti on ihan hyvä. Nanofiber vesti antaisi plus 2 vaan healthia. Ketä meillä on? Support, heavy. Onks tää Chang ihan oikea tyyppi tälle tehtävälle? Vai eikö se on oikea varustus? Mites? Karsa, tää on nyt sitten... Joo, meidän BSI-tyyppi. Kaikki on ok. Sniperi. Niin täällä on Coast Armor. Plus 6. Tuolla saa 4 enemmän HP:tä kun ottaa Titan Armorin ja siellä... Mä luulen, että ei ole paljon sille Grappling Hookille ja muullekaan kysyntää siellä viimeisellä tehtävällä, joten... Joten, tehdään noin. Supportti. Kaikki aseistus kunnossa. Joo. Ja medikit, alien grenade, scarecrow ja sullakin on titan armor. Kaikki on kunnossa.
Paitsi toi ei suosta laittaa kypärää päähänsä, kun se on verran kovempi tyyppi. Kyllä. Viimeinen tehtävä hyväksytty ja katsotaan. We have visual on the mission site. Setting down. Return to base. Joo. The volunteer must survive. Hmm? A unit performing a dash move has a defensive bonus against enemy reaction fire. Oh, yeah. Saavutus avattu. Rising Dragon. Onkohan toi saavutus jotain, että kun mä vein ton Changin viimeiselle tehtävälle myös. Et se on selvinnyt koko pelin ajan. Onko se varmaan joku semmonen? Long have we watched and waited. So many subjects, so many failed efforts. Elikkä punainen tyyppi oli assaultti. Miksi täällä on näin hemmetin pimeätä? Pitääkö tässä mennä tonne alatasoille? Siinä on siis pukava ovi vai? Millainenkohan tää mahtoo olla? Onks siinäkin... Eikä tää... Tää viimeinen tehtävä siis pukaa ihan helvetisti vai? Oikeesti. Toi on heavy ja toi oli toinen supportti varmaan. Periaatteessa sniperin pitäisi sitten, tai jommankumman noista mennä tänne, tai mennä tuonne toiselle sivustalle. Jos pidetään joukot suhteellisen tasaisena. Mutta. Niin tää voisi nyt karata tonne alaskin. Toisaalta. Katsotaan. Nyt avataan toi pukinen ovi. Okei. Mhm. Avointa aluetta edessä vai? Enemy spotted. Oh, damn. Siinä on toi Sectoid Commander. En tykkään yhtään tästä tilanteesta. Mitäs täällä on niinku... Tuo on ainakin punaisia kilpiä, eli... Ei se nähnytkään vielä tosta. Voi hitto. Hei, tää näkee jonkun. Ja rift. Niin tää rifti muuten voi olla hyvä. Mä en muista monenko... Okei. Mä en muista monenko vuoron tässä on toi cooldowni sitten, mutta... Mut se on hyvä, hyvää settiä heittää. Katsotaan millainen se oli. Hyvä. And with such great confidence, so
Koska toi. Sectoid Commanderi on se, minkä mä erityisesti haluan puhua pelistä. Out of the game. Kaksi yksi. Okei, eli toi Stormi muuten se saattaa hieman blokatakin tota, tai antaa niille defenssiä, kun ne on siinä sisällä. Ei lisää, hitto. No, ne meni aika kauas, hyvä. Hmm, 41. Shot wide. Hitto, kun sillä on se mind control, niin sen takia tää niinku ketuttaa. Ja nyt se tekee sillä mind controlla jotain ja me ei nähdä edes sitä, kun tää pukaa. Ainakin se kuulosti siltä. Hmm, hitto. Olisi pitänyt käyttää sitä granaattia vaan niin kuin mä ajattelin. Oh-oh. Oh shit. Toivottavasti noi ei liiku vielä. Paljonko tää tekis? 9, niin tää tekee 18 damagea. Tää tekee 6, eli 12. Ja shreddaa. Mm. Ei, vedetään tällä vaan. Ja varmasti enemmän kuin yksi se on varma. Ne ei viittis käyttää ihan hirveästi noita. 57. Joo, sniperi hoitaa. Tää oli tyhmää. Kyllä toi eka vuoro pelleily. Tähän tuli toi 4 damagea. Ai niin. Ja tuolla on sitten muuten se toinen tankki. Jos sitä tankiksi haluaa kutsua. Ne ei ollut herännyt vielä. Vitsi. 52. Koitetaan. Yes. Loistavaa. Okei, mä en oo ihan varma, että mikä tossa oli niinku se tilanne. Oliko ne herännyt oikeesti vai herätiks mä ne? Voi olla, että ne sais kuitenkin siirron ensi vuorolla, että... Hmm. Tolla puolella ei varmaan ole mitään, mutta... Täytyy katsoa, mitä tapahtuu. Okei, ne sektorit boostii toisiaan. Tai siis toinen boostii toista, ei ne nyt. Jahas. Menee reaktio sovittamaan kakkiaisiin. Hmm, 18.
Onneksi täällä on vielä... Yes. Huh. Aika täydellistä. Jaha. No tää ei oo niin täydellistä. Joo. 3 damagea vaan, mutta... hetkinen. Ai niin, tuolla olisi ollut Mindrake. Onneksi osu. Ei joo, eli tuo on ovi ja... Taas tää jakaantuu tällä ikävästi. 3. Kun tietäis vähän mitä on tulossa. Ei pitäis juosta liian ahkerasti sitä nyt, mutta... Okei. Eli joo. Ylhäältä pystyy tulittamaan ilmeisesti noihin alareiteille. Let's do this. Jonkin verran tukee. Toivottavasti. Joo. Hyvin meni. Eli sniperi pitää varmaan saada tonne ylös. Toisaalta niin, hetkinen. Toi heavy-tyyppikin olisi ollut hyvä tuolla. I'm ready. Nyt pitäisi muistaa reloadata aina kun on hiljaisempaa. Koska tää on viimeinen kenttä, niin tässä tuskin... Nautitaan ihan hirveästi noita rauhallisia välejä. Tuolla on pistooli. Overwatch. Joo. Nyt sitten toivotaan, ettei tule mitään kenttäpukeja, niin kun on... En tiedä, onko tämän pelaamisen aikana tullut missään jaksossa sitä, että... Vihollinen näkyykin ton umpinaisen seinän läpi. Tai mitään sellaisia. No, Norilaudia. Norilaudia. Joo. Kaikki vaan täyteen. Just tämmöstä. Hyvä. Joo. Ja... Hei, reloadia. Let me reload. Ja nyt ei sitten misklikkejä mielellään. Vitsi. Mitenköhän tää kannattaisi tehdä? Okei. Olisi ehkä pitänyt ottaa ylös enemmän väkeä. Eli joo, ensi vuorolla hyökätään tonne alueelle. Ei kai siinä sitten muuta. Aha, loppereita. Kumpaakin mallia. Mites toi heavy floateri?
62. Ammutaan sitä vähän. Hei, näkeekö tääkin se? Okei. Okay. Ja tuon voi hoitaa Mind Frailla. Toisaalta Mind Controllikin olisi vaihtoehto. Olisiko hyvä? For four turns. Ei, vedetään Mind Fray. No niin. Sitten odotellaan taas ensi vuoroa. Tällä puolella on oletettavasti jotain samankaltaista pikkusettiä. Ei vitsi, tää ei pääse edes kunnolla suojaan. No. Okei, elikkä onko täällä sitten sama vai jotain muuta? Target acquired. Mhm. Se on vaan floatteri, okei. Okay. Ja yksi kappale. Kill confirmed. Se oli vähän outoa. Ei se, että se kuoli, mutta että niitä oli vain yksi. Ei pitäisi edetä noin paljon. Mutta jos tää on flotterihuone, meillä ei ole hätää. Se yksi, se on jossain tossa. Harin vaan, ettei ole paljonkaan tehdä. Sniperilla on mahkut. Ei. No, mutta se heitää sen ehkä plasmapistoolilla. Jaa, niin tää oli täällä asti. Okei, eiköhän se siitä tuu hoideltu. Nice. Hei! Onks tää reilua? 90. Paljon meillä on helttiä. Liikaa. Nice. Mm.
Spahnasko sinne lisää vai... Vai? Oliko toi joku tommonen, että hei, nyt pääsee eteenpäin? Tämä viimeinen kenttä on tämmöinen, että tässä käydään läpi kaikki alienit, mitä ollaan kohdattu tämmöisinä haastehuoneina. Ja sitten viimeisenä on se jokin. Se superior being oikein. Mä en muista, mitä ne sanoi ennen tehtävää. No ei ne kyllä käyttänyt mitään noin typeriä juttuja. Onks täällä taas muuten sitten pukava ovi? Joo. Näkyskö se? Ei. No, mutta tää viimeinen tehtävä varmaan jakautuu kahteen jaksoon ihan niinku... Niin ehkä siinä vaiheessa sitten, kun puuttaa pelin, niin... Nää korjaantuu, nää virheet. Vai onks tossa eri sovee? Ei, se oli varmaan joku vaan, että se kaventuu tossa ennen. Eikä mitään muuta. Tällä kertaa. Lopus. Joo. Nyt on varmaan turhia overwatcheja, että tää huone on selvitetty ja mitään ylläreitä ei pitäisi enää tulla. Et vois vaan rushia tonne ovelle. Paitsi tämä. Tossa on muuten nyt sen näköinen kohta, että... Et. Tonne mä en välttämättä haluakaan mennä ihan tosta vaan. Locked and loaded. Joo, pidetään pieni tauko tosta. Good to go. Tässä tehtävässä tuskin ne hyökkää ikinä, mutta... Okei, jätetään noi tonne. Ne ei muuten näe tänne ylös varmaan mitään. No niin. Onneksi ne on jotain tinnäneä vaan. Sniperikin pääsee täällä viimeisellä tehtävällä vihdoinkin tommoseksi pikkukommandoksi, että se vetelee näitä pistoolilla. Tuleeks täältä lisää? I have a visual on the target. Ja ne juoksee pakoon. Ja voi hitsi, tää on muuten kapea käytävä, että se ei oo mitään suojaa. Voi voi. Mites? Ei tässä paljon muuta. Hei, Ranetkan olisi käytettävissä, mutta... Jaas, joku overwatchas. Jaa, tossa se on. 47. Mites pisla, kun siinä on noi bonarit, niin... Ei. No, mut kannattaa silti ampua pislalla mieluummin.
No siinä ei kun lammukset ollenkaan niitä reloadia niin, niin nopeasti sitten ottaa. Ollaan vähän turhan pitkällä. Onks täällä muuta vielä yks timmani? Okei. Eli tää ei olekaan symmetrinen ihan. Itse kun mä en tiedä, että tuolla on yksi saanut pahemman osuman, niin pitäisiköhän käyttää vaan medikitti, vaikka siitä meniskin vähän hukkaa. Kun nyt ollaan kohdattu Tin Maneja, floattereita, krysalideja, heavy floatteriakin oli joukossa yksi. Niin mitä nyt, tuleeko mutantit pian? Ja sitten, no itse asiassa parempi kysymys on, että tuleeko niitten, jos mutantit on seuraavana, niin tuleeko niitten kanssa sitten eliittimutantti saman tien? Mhm. Okei, elikkä tää näyttää hyvältä. Tuossa on taas tommonen korkea alusta ja nää etenee täällä alemmilla puolilla, niin älä nyt herätä mitään sieltä. Ai niin, tää on se Volunteeri. Ja mä jo melkein unohdin sen, että tosiaan nehän voi käytännössä teleportatakin ihan koska vaan paikalle, koska sitä on tapahtunut koko ajan jo. Mut ei. Ei tullu ainakaan vielä mitään. No niin, siinä niitä onkin. Okei, 52, 47. Hei, olisiko mind control mitä? Onnistu. Onks sillä for four turns, eli se on nyt. Sitten onko se sitten, miten se vuoro lasketaan? Ei tähdä pistoolilla. Adjusting aim. Vitsi, mikä virhe. Ei näin. Ja berserkkeri, ei helvetti. Nyt muuten meni. Ja toikin vielä pieleen. Okei, tää meni muuten nyt sitten niin kuin. Nyt tulee rumaa jälkeen. Ja toi voi ainoastaan ampua tota. Voi vitsi. Ja toikin jää henkiin. Sen voisi tappaa granaatilla, jolloin tää olisi turvassa. Mut toi saadaan henkiin. Mut toi on ehkä paras veto, että berserkeri tulee lyömään tota. Mut se ei sitten, toi mutantti ei pääse ampuun sitä, niin joo, ehkä se oli ihan hyvä veto.
Sitten tehdään tämmönen veto. 92 hittiä. Noin. Mut sitten jää tää tyyppi. Jos tota olisi päässyt ampuun, niin loistavaa. Ja mä en halua ampua perserkkeriä, ettei sut tän luokse. Vitsi, Overwatch on varmaan niinku paras veto. Mitä? Toi oli outoa. En tiedä, voiko sen tehdä pistoolillakin sen double tapin, niin... Sitten on tämä. No ja sit mä en tiedä, mitä tän kanssa voisi tehdä, kun sitä ei voi ampuakaan niinku ennen kuin se hallinta on vaihtunut takasi. Ei kun vitsi. Täällä on noin pistooli päällä vieläkin, niin nyt aiheuttaa vaan mulle haittaa. Okei, suuri halli lähestyy. Ja kun täällä on nyt... Tarvitsisi tehdä monta asiaa, mutta toi mutantti vapautuu niin kuin... aika pian. Pitäisi olla koko ajan valmis ampuu se. Ready to engage. Mitä? Okei. En tiedä. Latasinko mä vahingossa aseen? Okei, miksi tää pukaa? Noni. Nyt se pääsi eteenpäin siitä. En tiedä mikä oli taas. Pitäisköhän sniperi jättää tähän? Ois aika kova. Tää jotenkin valiko pukaa nyt tollain. Noni, nyt Overwatchin valikko toimi normaalisti. Vitsi kun mä en tiedä mitä tapahtuu, jos toi mutantti pääsee irti, niin pystyykö se heti heittämään mun niskaan jotain? Mut joo.
Mä luulen, sitä jännitään seuraavalla kertaa, että tässä oli tämä jakso. Ja seuraava on sitten pelin viimeinen jakso. Kävi miten kävi. Voitetaanko tää vielä? Vähän tuommoista pikkumakaa meinas tulla, mutta ei se mennytkään niin huonosti kuin mä luulin. Mutta joo, hei, kiitoksia katselemisesta ja se on moro.